tänne Itävaltaan eilen ja Müncheniin lennettiin tosissaan. Kiekot on laukussa. Lähdetään kokeilemaan Alpeille, että miltä näyttää. Idea lähti viime joulun välipäivinä. Lunta tuli Suomessa sivuttain. Mietittiin, että voiko jossain muualla heittää kuin Suomessa. No joo, totta kai voi. Ei haluttu lähteä Teneriffalle pronssia, vaan vetää brenkkuun, niin tultiin tänne tsiigaille meininkiin. Eilen tultiin joskus iltapäiväpuolella ja käytiin innokkaina, ehkä jopa vähän yliinnokkaina, ja käytiin eilen jo haistelemassa vähän meininkejä tuolta ylhäältä. Ja ensivaikutelma on se, että rata ei välttämättä ole uskomattoman vaativa, mutta erittäin raskas. Oikeastaan tämän reissun tarkoitushan ei ole tehdä minkäännäköistä opetusvideoa. Oikeastaan suunnitellaankin sitä, että ei varmaan ihan hirveästi kannata meidän heitoista yrittää oppia mitään, mutta ehkä enemmänkin se, että tuoda sinne Suomeen porukalle fiilistä, että saattaa olla kokeilemisen arvosta lähteä joskin jonnekin muualle. Auto parkkiin ja lähdetään smygaan. Pikku lämmöt ennen rundia. Ai. Täältä rundi lähtee. En tiedä mikä kiekko ajaa kädessä, mutta rata on sen näköinen, että todennäköisesti Discmanian keijos. Kavereiden kesken S-Line keijo. Kaikki te, jotka heittelette, tiedätte ton äänen. Se on ihana. Akanut alamäkeä. Pitäis ottaa sisään. Onneksi ei jätä tohon koriin sentään. Ai. Hakureissuja. Hetken luulin, että se oli ihan hyvä. Talin tallaajille terveisiä, että tällainen voisi löytyä ihan keskeltä näitä rolfratoja, että aika mukava pistäytyä tuossa 8 jälkeen ihan pikkupurtavaa ja virvoketta ja jatkaa sitten pirteämpänä matkaa. Ei hymyhyyry jää kiranalla, kun saa parempaa juomaa. Kyllä. Puolirundia takana ja ihan vain sen takia, että kaikki ammattilaiset aina tekee tai niitä pätkiä on tullut katseltua YouTubesta. Me aletaan leikkiä hetki ammattilaisia. Ketään ei varmaan oikeasti kiinnosta millä me heitetään. Katsoo näitä meidän heittoja, mutta semmonen 3 lempparikiekko settiä täytyy käydä läpi. Eli puttereissa mulle ei ole minkäännäköistä väliä. Mä oon aina ihan sama mihin mä menen. Mä oon aina heikoin puttaaja. Mä en oo ehkä siihen vielä ihan löytänyt sitä omaa limppua ja en myöskään osaa heittää. Midareista Rockin 3,
luin jo viime kesänä, että se on kiekko, joka on pakko olla laukussa. En jostain syystä uskonut silloin, hain joku pari kuukautta sitten ja nyt menee tuolla pääkaupunkiseudulle, menee oikeastaan joka rundista. Varmaan puolet radoista tällä. Niin kuin Innovastoren sivuilla lukee, että jos et ole rockilla heittänyt, niin et ole ikinä pelannut vielä frisbeegolfia. Sitten driverin puolelta Freakki Discmanialta käytän. Oikeastaan viime kesänä heitin huomattavasti enemmän forea, niin melkein jokainen heitto tuli piskattua tällä, että nykyäänkin menee vielä niin kuin sanotaan, että aika lähelle 3/3 radoista. Ihan sieltä 60-110, niin Freakki lapaa, niin ei tavahdu kummia. Ja sitten viimeisenä tällä hetkellä itselle ehkä tärkein kiekko, Discmanian Keijos. Innovastoren nettisivu sanottiin hyvin, että tämä kiekko ei todennäköisesti sovi sulle. Ekaa kertaa kun heitin, niin luulin, että tämä on hirveän kiekko, mihin ei ikinä koskenut, mutta sen jälkeen kun vähän oppii käyttää, niin erittäin tärkeä mulle. Ei ikinä kippaa yli, ihan sama miten paljon on vastatuulta tai myötätuulta tai sivutuulta, niin taittuu mulla aina oikeakätisenä heittää aina lopussa vasemmalle. Ja silloin kun ei vielä sanota, että täällä siitä nyt ei ole hyötyä, mutta silloin kun on lyhyempää nurtsia, niin tällä saa aika kivoja skippejä kanssa aikaa. Yleensä se on huono asia mun heitoilla, mutta jos tietäisi mihin heittää, niin siitäkin varmaan huomattavasti apua. Nämä 3 kiekkoa oikeastaan on ne millä niinku, jos pitäisi radalle lähteä ottaa 3 kiekkoa, niin ei tarvitsisi kauaa miettiä. Innovastoren sivuille kannattaa muutenkin mennä tsiikaa nämä kaikkien kiekkojen näitä kuvauksia ja selostuksia. Sieltä saa ihan hyviä ideoita ja uskaltaa lähteä vähän kokeilemaan, kun tietää lähtökohtaisesti vähän mitä sen kiekon pitäisi tehdä. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Mene. Tähän ysille par 4, 145 metriä. Korkeusero on 50 metriä. Eli jos olette käynyt kivikossa, niin kuvitelkaa 8-rata. Mutta tää on ehkä vähän semmonen 8-radan isoveli. Ehkä jopa vaari. Katsotaan miten pojat käy. Welcome to LMC, Austria. This is not deep in the game. I'm not Avery Jenkins. And now I'm gonna lose a piece of it. Obe. Obe. Meresmaan Jussille terveiset. Jos joskus tuut tänne käymään heittää, niin ota videolle tää rata ja laita meille näytille, että miten tää suoritetaan. Suora väylä olisi tosta puiden välistä, mutta aukko on niin helvetin pieni, että eihän tohon kukaan osu. Niin kuin Avery Jenkins sanoi, että frisbeegolf on kuin ajaa autoa, että on yksi iso moottoritie, mutta paljon nätimpää löytää ne pikkureitit ja samaa tietä perillä. Joskus nähnyt niin videolta, kun jotkut jätkät paiskoo tällaisia tuolta hyssänä tuolta puiden yli. Mä tiedän, että mulle ei riitä, mutta mä löysin äskeisen radan heittämän kiekon, jonka mä olin jo valmis uhraan. Niin katsotaan miten pojan käy. Ei mulla riitä alkuun. Meni yli, mut pitkä putti. 2/4. Parikymmentä metriä pitkä. Mene! Aika pihaa. Se on semmonen metrin päässä korista. Se vaan niin on, että kun keijolla heittää, niin ei tarvitse pettyä. Ja hän kiipeää sisään. Meinas mennä ohi vielä. Tosta kun painettiin aikaisemmin päivällä hissillä ylös, niin tää rata näytti semmoiselta, että no toi on ainakin ihan helppo pirkko. Nyt se heitetäänkin tuolta ylhäältä nyppylän päältä ja kori ei
Koria ei näy. Mä otin nyt turvallisemman paikan tästä korin takaa, koska ei se nyt kuitenkaan tähän ikinä pääse. Tuo on aika hyvän näköinen. Vähän taittu liikaa. Ja 10 metrin skippi. No jaha. Täällä on nyt tätä hyvää lonkan korvusta heinää sitten, niin voi hävittää vaikka koko repu sitten kohti viimeisiä väyliä. Voi olla, ettei mua riitä. 160 metriä. Voikaa tuolla jossain. Ei näy. Siellä. Kori on. Tuolla. Katsotaan. No, ei ne huonoin missään tapauksessa ollut. Ykkösheitto 160 metrin väylä. Mitäköhän tästä nyt sitten on? 3-5. Ei ollut mennä sisään, mutta pirkot otetaan pois kuleksimasta. Okei, jos ei petä. Vähän kuumottaa. Joo. Löytyy. Jumalauta. Hetki etittiin, mutta ei se tarvi kippaa 5 metriä väylästä vasuriin, niin saat tuon. Ai. Miksi teit sen? Oi. No niin, meillä on tässä 17 radalla haastattelussa herra, joka on ei edes suorittanut sitä surullisen kuuluisan 2-4, vaan 1-4, eli avaus rautoihin, putti rautaan ja +1 sisään. Miltä tuntuu? Aika katkeraa sullainen fiilis, että holaria toivottiin tälle reissulle ja se oli aika lähellä, mutta se muuttui nyt sitten bugiksi. Aika kiva. Tommonen 10 metrin putti. Ei paha. Toisin kuin allekirjoittaneella. Koti-Suomessa kaikki väittää, että me ollaan vaan ottamassa ministeriä täällä, niin vedetään pikku mäkireeni tähän loppuun. Äskillerra kaikki on rankkaa. Me ei muuten tänne ihan ylös sinne kohtaan. Bisbald, saatana. Aivan kuollut. Täällä ollaan Bischofshofenin lentomäessä. Mitkä on fiilikset? Alas pääsee aina. 590 rappusta dallattiin ylös. Päästiin ylös, niin tajuttiin, että sinne olisi myös päässyt autolla. Love it! Kuski on tyytyväinen. Saksassa ollaan. Zellamseesta joku 3 tuntia ajeltiin tänne päin ja on-offina tuli vettä koko matkan, mutta nyt kun päästiin tänne jonnekin Weilheimiin joku frisbee golf radan tuntumaan, niin tää tulee sitten oikein kunnolla. Joo, tää ei oikein näytti niinku hyvältä tää mitä katsottiin, mutta ei tosissaan katsottu ratakarttaa ollenkaan. Täällä ei oo ratakarttaa.
Pari koria näkyy parkkikselta, mutta ei mitään kärryä, että mihin suuntaan pitäisi mennä ja mistä pitäisi heittää. Tää nyt vähän tsiikailla, että riittääkö. Ja sitten tähän jo loppui joku Seppo Rädy sitaatti. Mä istun autossa. Kaveri seisoo pihalla vaan. Ottaa lämpöä rundia varten. Mulle ei riitä. Mä menen kylmiltä. Korjalle. Aika kivasti. Ui. Reissun viimeinen putti. Tähän on hyvä lopettaa, ottaa pirkot talteen ja lähteä kohti Müncheniä pariksi päiväksi. Ei vaan enää riitä. Ei siinä, jos olisi ollut Suomen tasoiset opasteet sun muut, niin varmaan oikeasti siisti kiertää, mutta kun arvailee, niin mihin pitää jatkaa, niin aika raskasta varsinkin, kun tulee vettä oikein reilusti. Mutta ihan varmaan niin kokeiluarvoinen, jos joskus sattuu kohdilleen uudestaan. Nyt on niinku tosi innoittavaa olla jumista. 3000 metriä.